Ok, mä päätin tehdä videoäänityksiä näihin videoihin. Ja joo, mä tiedän, mä lupasin pelaa Forsakenia. Anteeksi, mä just heräsin. Niin, mun ääni on vähän tällainen. Mutta mä just heräsin. Niin. Ja mä lupasin pelaa Forsakenia, mutta se ei jonkin takia toiminut mulla. Vaikka sen pitäisi toimia. Voi olla, että mulla vaan lakas se. Niin me pelataan sittenkin Grow Gardenia. Se varmaan haittaa ainakin joillekin teistä, mutta no, välillä käy näin. Ja joo, ennen kuin ne sanotte mitä, niin joo, mä oon pelannut ennenkin. Ja mä sain uuden skinin, niin kuin huomasitte varmaan ihan alussa. Koska, niin, mä kyllästyin siihen, mä tykkään tästä enemmän. Minkä muun takia se edes vaihtaisikin Joo. Sitten varmaan mun saattaa lakaa välillä. Älkää suuttuko siitä. Tuohon pitää antaa jotain. Elikkä mä aion tehdä jonkun, mitä tää nyt on? Joku Crafter Pack. Siis mä aion tehdä ton Crafter siitä. Okei. Ja joo, kyllä mä pelasin siinä eventissä, mutta mä en oo hetkeä pelannut. Kiitos. Ja joo. Sitten me ostetaan tämä. Ja joo, mä tiedän, että toi vaihtui ne, jotka on pelannut tätä ennenkin, mutta ei. Vitsi. Oliks niitä 2 myynnissä? Please. Yes. Mun ei pidä pitää sitä kädessä. Okay. Onko toi tuossa lukee Elsa? Okay. Lagia. Eikö tää on meidän lempikohta aina peleissä? Tossa. Minkä takia aina kun mä katon mun isä... se oli toi lintu. Mä luulin, että täällä on joku nyt koittaa varastaa mut. Ai niin joo. Ja ne, jotka pelaa, niin
tällainen pikku flexi. Ei, kun siis... Mulla on tää uusi harvinaisin seed. I want seed. No, jos mä pystyn antaa siitä, niin mä annan siitä tomaatti. Ei pysty. Yes. Oh. Ja ennen kuin te sanotte mun rahasta mitään, mä en oo rikas. Silloin kun mä en vielä ollut, niinku, mulla ei ollut vielä noita, niin mun kaveri antoi. Niin joo, mä laitoin tuon tuolla. Tuleeko te taas mun luo vai? Kysy multa. Se olisi hyvä, jos mä olisin huutanut Sugarable. Ja joo, mä en oo hyvä, tai mä oon ihan ok, en kus kirjoittaa, mutta sanominen ei oo mun juttu. Se ei vaan oo mun juttu. Tai videoita, että ei tarvitse niin paljon niinku editointia. Niin kuin siinä mun yhdessä 20 minuutin videossa, jossa oli ne tanssikohat. Kom. Häh? Elikkä se haluu. Se farmi.
että onkohan täällä just aloittajia. Ei. Ei pysty. Pystyykö? Ihan pakko tarkistaa uudelleen. Ei pysty. Toi flexaa mulle, eiks niin? Eiks toi flexaamista? En mä tässä. Jos toi vielä jaksaa, niin jatkaa flexaamista, niin. Tähän bro. Chilla. Chilla. Okay. Hetkinen, mutta onkohan mun jotain pollinated juttuja mun repussa, kun mä ihan unohdin. No siis. At least se on jotain. No ei se auttaa aika vähän. Mut silti jotain. Hitto, tää on vaikeeta. Noniin. Tosta keipuu. Tossa. Kautta. Tää on jo 13 minuuttia pitkä. Näin mä uskon, että teitä haittaa. Hyvä vaan teille, mutta ei se mullekaan. Ei se kyllä muakaan haittaa, koska. Vitsi. Jos teillä on kivaa, niin mulla on kivaa. Sanotaan vaikka näin. Tai niinku. Aha. Teillä on maailman huonoin Noniin. Koittaako te niinku. Mitä kaikki? Okei, toi vaan flexaa mulle. Okei, et. Noin. Eiks toi oo flexaamista? Sä, siis jos edes pystyy laittaa kommentteihin, niin sanoko. Okei. Niin joo, mulla on nää, niin mun kannattaa varmaan mennä laittaa ne. Mun kaveri sanoi, että onks tää nyt. Joo. Ja mä kyllä uskon sitä, se on paljon parempi.
Oh. Sitten. Ja piirek. Tossa. Näin. 4 tunnin video mä en oo kyllä tekemässä. Ehkä. Jos tulee 50 tilaajaa vaikka, koska mulla on vaan 3. Joo, 3 mä oon saanut lisää, niin Niin. Se eventti oli ihan hullu. Mä sain ihan sikamonta ämpärilliliä. Ja joo, me saatiin kerran mun kaverin kanssa 2 kertaa putkeen. Ja sitten kun me herättiin aamulla, mä olin sillä yökylässä, niin siellä oli toinen ämpärillili. Niin me oltiin aika iloisia. Aha, mulla on tuollakin ämpärillili. En mä kyllä olla omasta mielestä tohon laittanut. Voi olla, että mä laitoin. Eiku, hä? Eiku, joo, kyllä mä tohon laitoin. Kun mä katsoin, että tää oli tää. Onks, ei toi. Ehkä. 25 sekkaa. Mut joo, musta tuntuu, tässä on kaikki tälle päivälle. Itse asiassa tähän loppuun mä keräsin noita ämpärillejä. Mulla on kyllä muutakin. Mä itse asiassa Ei lopetetakaan vielä, Ehkä mä en teekään mitään. Mä en myy mitään. Mun pitää antaa nää pollinated jutut. Ja toi strawberries. No. Mut joo. Nähdään tältä päivältä. Ja varmaan tänään tulee vielä se Forsaken video. Onko täällä jotain asiaa? No joo, moikka.